No nyt kun oli ihana kesä, niin me käytiin uimassa järvessä muutama kerta. Ja samalla käytiin vähän tietenkin jäätelölläkin. Ja sitten kerran sattui satamaan. Sitten oltiin kirjastossa. Tyttö oli vähän pahoillaan, kun ei päästy uimaan, mutta ei nyt kaatosateeseen viititty mennä. Tai minä en viitsinyt, hänelle nyt varmaan olisi käynyt. No ehkä sen, että monelle muullekin, jolla on vapaa-aikaa ja jos ei ole oikein harrastusta tai jos on yksinäinen, niin siinä on hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin ja siitä saa niin paljon itsellekin sitten. Ja sitten tutustua eri ikäisiin ihmisiin ja justi, että jos ei sulla ole lapsenlapsia tai muuta, niin sitten sä näet vielä mitä on nuoren perheen ja pikkulasten elämä. No ei todellakaan. No ehkä toiset voi sen ottaa, mutta meillä on työnohjaus. Tosin meillä ei nyt ole vielä ollut yhtään kertaa, mutta näinä päivinä meillä on työnohjaustakin. Ja aina voi soittaa koordinaattorille ja kysyä, jos on jotain, mikä sun mieltä painaa. No sit olisi varmasti kaikille, jotka sitä edes yhtään ajattelee, niin on varmasti jotain hyötyä. Kannattaa ottaa yhteyttä. No no vähän sillä, että pääsee vähän niin kuin irti siitä vanhemman roolista hetkeksi edes, että Jenna pääsee sitten vähän auttamaan siinä. No me ollaan käyty uimassa kesällä ja sitten ollaan täällä leikitty täällä sisällä ja sitten käyty tuossa leikkipuistossa leikkimässä. Näin lehdessä ilmoituksen, että tämmöinen koulutus järjestetään Vihdissä ja siskoni kanssa yhdessä innostumme menemään tälle kurssille, kun olin juuri jäämässä eläkkeelle ja se taas tiesi sitä, että on enemmän aikaa tämmöiseen muuhunkin toimintaan, kun ei enää tarvitse joka aamu mennä tähän leipätyöhön. No, palkitsevaa on aina havaita, että perhe ilahtuu, kun menee sinne. Että tulee lapset ovelle vastaan ja sitten monesti sanovat, että älä vielä lähde. Ja tämmöistä, että olen kokenut, että he pitävät siitä, että menee heidän kotiinsa. Rohkeasti vaan mukaan, että kannattaa tulla mukaan, että tämä on ihan kiva toiminta.